Terve, ruuantekopäivä. Nyt tehdään se lihapataa, mistä puhuin silloin, kun niitä kauppakasseja kahottiin. Eli sehän on se Moskovan pataa. Tähän nyt on kaiken näköisiä tyylejä tehdä tätä, mutta voi tehdä monimutkaisemman kautta tai sitten helpomman kautta. Niin itse nyt ajattelin tehdä tuohon kannelliseen uunipattaa sen ja sitten tuolla leiviuunissa kypsentää se. Että sehän taitaisi niin kuin periaatteessa onnistu aika hyvin tuossa liedelläkin, sen haaduttaminen ja kypsyttäminen. Mutta tehdään nyt leiviuunissa, kun se on lämmin. Tänä aamuna lämmitetty. Eli siihen kuuluisi naudan jottaa, paistia tai jottaa pelkästään niin kuin oikeasti siihen Moskovan pattaan. Mutta käytetään nyt osaa maatiospossun lihaa suikaleita, siinä on 400 grammaa. Sitten on naudan nopeat paastisuikaleet, 250 grammaa, niin tehdään nuista. Vähän suurustetta vehnäjauholla ja maasteeksi tullaan sitten mustapippuria, paprikajauhetta, suolaa, sitten lihaliemikuutio ja sitten nuo smetana ja aurajuusto. Nuo laitetaan pikkasen myöhemmin sitten sinne sekkaan. Tässä pikkasen valmistelin. Tuossa on melkein 2 sipulia, sitten on 3 valkosipulin kynttä. Ja sitten tullaan noita maastekurkkuja kuutioin. Aloitetaan ihan sille, että laitetaan levy päälle, pannu lämpimään. Siihen perunat vissiin kuulus tuohon Moskovan padan kuppeeseen, mutta tehdään varmaan nyt riisiä tällä kertaa. Peruna on syöty niin paljon. Tehdään riisi siihen kaveriksi. Pannu lämpimään. Se on jo uotellessa pilkkon maastekurkut. Noinikkaasti. Pannulle heitetään tuosta vähän öljyä. Kuulotetaan ekana nosipuulit. Sitten kun niitä on muutama minuutti siinä kuuloteltu, heitetään ne suoraan tänne pataan. Sitten kuumennetaan pannu ihan kuumaksi. Onko se kuuma? Ei ole vielä tarpeeksi. Pyöräytetään näihin lihoihin vähän tästä väriä. Noin, nauta suikaleetko siinä. Heitetään sinne pataan. Onko se kuumentunut? Ei ole vielä oikein kunnolla. Tehdään 3 osassa, niin ei jäähdy niin paljon tuo pannu. Eli naudansuikaleet meni ekana ja nää tehdään 2 erässä nää possut. Vähän on saanut vielä kuumempi ollut. Noin. Puhtaistaan vesitilkalla tästä. Pannu, niin se on ihan aromut talteen.
Ja sitten tää loppuerä. Sitten nelosen väriin ja heitetään nää loputkin tänne pataan. Eli nyt siellä on ne naudanlihat, possu ja sipuulit. Sitten voitais vähän ruveta näitä maustamaan. Paprikaa jauhetta tuosta ekana. Teelusikallisen verran. Mustapippurirauhetta, olisiko puolteen lusikallista. Noin. Sitten suolaa. Sekoitellaan vähän. Otetaan vähän lisää suolaa. Sitten heitetään nämä maustekurkut. Sitten heitetään sekkaan vähän vehnäjauhoja. Tää nyt ei ole ihan pakollinen, jos ei halua. Mut se taisi kuulua tähän Moskovan pattaan. Tai joku 3 ruokalusikallista. Sitten vähän sekoitellaan tuossa. Vähän voidaan lisätä vielä tuota paprikaa. Noin. Laitetaan nyt sitä tiimiä miekkiin pikkasen. Sitten tässä on nyt se lihaliemikuutio lämpimässä veessä. Nestettä saisi tulla sen verran, että lihat just peittyy. Siinähän se nyt on. Uuniin menova vaille. Suolaa voidaan sitten maistella, kunhan tää rupeaa kypsymään, niin sitä on helppo lisätä. Ja laitetaan nyt alkuun tää tämmösen. Lisätään sitten nää vähän myöhemmin. Smetana ja tää sinihomejuusto. Tää saa kuitenkin aika pitkä aikaa, niin hautuu 200 astetta, voisi olla ehkä hyvää. Mutta veikkaisin 2 tuntia, niin se on hyvää. Sille, että ne on kaikki lihat on ihan mureita, että niitä ei tarvii jauhaa kuivaa purkkaa. Tää on hyvä tää kannenne pataa, jos siellä uunissa on vielä liian kuuma. Mitäkä se näyttää? Liian kuuma on vielä, 280 näyttää tuo. Suop laskee vielä. Avataan vaikka tuo luukku joksikun ajaksi. Tänne ainakin 250 saisi tää mittari laskee. Annetaan jäähtyä. Nyt siellä alkaa olla uuni jäähtynyt sen verran, että voidaan laittaa tuon kannen kanssa jo sinne. Tuosta laitetaan nyt kuitenkin tää aurajuusto jo tässä vaiheessa. Smetana laitetaan vähän myöhemmin. Tätähän ei oo pakko laittaa, jos joku ei tykkää tästä. En mikään laita ihan koko pakettia. Laitetaan vaikka puolikas. Ja antaa hyvin makuva tää, mutta jos tosissaan niin joku ei sinihomeen juustosta tykkää, niin on laittamatta lisää ja ottaa muita mausteita sitten miten haluaa. Sitten vähän sekoitetaan vielä.
Noin. Ja ei ku uuni. Siitä. Kannen kanssa, niin se ei haittoa, vaikka siellä on vähän reilummin vielä. Mitä se näyttää? 250 vähän päälle. Eli se vastaa sähköuni, jotta on 200. Nyt se saa siellä rauhassa muhii ja pari kertaa sekoitellaan tuossa välillä ja sitten loppuvaiheessa lisätään vielä tuossa metaana. Siellä on yleensä nuo testin nuo ohkaisempia nuo lihasuikaleet, niin voi olla ennenkin 2 tuntia, mutta 2, miten se etenee. Sitten keitetään vielä ne riisit tuossa vähän myöhemmin. Siinähän se on nyt riisivesi kiehumassa. Tässä nyt ei ole paljon mitään kahauttavaa. Siinä on 0,5 litraa vettä ja näitä ihan halpistavallisia riisejä. Ja pureilu pari desiä laitetaan tuohon. Noin, siinähän lukko aina paketissa keitto-ohjeet. Paljon tää vaati aikaa suurin piirtein? 1/4 tuntia. Vähän laitetaan suolaa jo tässä vaiheessa. Sitten lorrautetaan tuota soijakastiketta siihen. Jossakin vaiheessa vielä kannan vähän aikaa kiehun. Tää on samaapa se laittaa vaikka nyt. Vähän makuva tuoma. Ja 1/4 tuntia siellä. Välillä sekoittelu on vähän. Riisit ruppeekin olemaan. No ihan hetki vielä. Vähän vettä lisää. Ja saap siinä 1-2 minuuttia vielä autun. Sitten lähdetään katsomaan tuota lihapataa. Miltäs näyttää lihapataa? Se on tunni ollut kohta. Lihapata näyttää semmoselta. Nestettää aika reilusti. Joo. Smetana. Laitetaan smetana. Joskus meidän laitto ilman kanta täällä. Täällä on vähän turha paljon otetaan nestettä. Joo, ei edes vielä maistella lihoa ja antaa sen siellä ihan rauhassa olla. Sehän on jotakunkin 1 tunti ja 20 minuuttia ollut. Vieläkin on nestettä kyllä niin paljon. Maistetaan tuo suola. Suolaa saatais kyllä lisää. Onko ne lihapalat yhtään vielä? Ei oo. Ei oo kypsiä lihat. Ei ruvetakaan vielä syömään. Ei oo kypsiä.
Mikäs on tilanne? Neste on vähän vähentynyt. Se on nyt ollut aika liki tasan 2 tuntia. Otetaan tuosta naudan lihaa, se yleensä mennään vähän pitempään. Tuosta vähän possua. Hetki enää. Olisiko reilu vartti? Oi niin, suola. Siinähän sitä nyt on. Riisiä ja Moskovan pataa. Lihapataa eli Moskovan pataa. Maistellaan. Se on vielä uunissa. Tää on nyt ollut 2 tuntia ja vartti suunnilleen. Otin sitä välistä, ei enää jaksanut odottaa. Ja on siinä suolaa, ei tarvi lisää. Joo, jotakuinkin on suurin piirtein kaikki ainekset, mitä Moskovan pataan kuuluu. Ja liekkö se peruna olisi ollut tälle parempi, mutta ei tämä huono ole kyllä tämä riisikään. Ei jaksa aina sitä pottuvaa jauhoa. Kyllä siitä vaan maukas tulloo, ei siitä pääse mihinkään. Ei ole taas pitkään aikaa ollutkaan mitään lihaa pattaa, niin mennään hyvin nyt. Mut pikkasen niinku vielä kaipaa haudutusaikaa. Ei tää kaukana oo siitä ihan tosi mureasta. On se vaan hyvä. Niin naudan sisäpaistihan siihen olisi kuulunut, mutta niin kuin virallisesti. Nyt se on tuo naudanliha on aika hinnakasta, niin männöä se tälleenkin, kun osaan korvaa tulla possulle. Hyvä on. Kyllä maistuu. Kaalilaatikon jälkeen on ihan hyvä tämmönen vähän jämäkämpi liharuoka. Salaattihan se olisi tähän kuulunut, mutta ei nyt jaksanut käydä tekemään. Jotenkin vähän puutunut oloon. Sitä on niin paljon nyt tuota lihapattaa, että Moskovan pattaa nyt kahtoi suomena tekköä salaatin. Lähtee leppeämään. Hyvin onnistu pataan. Kiitos. Pidä syö taas seuraavaan ruoka-aikaan asti. Kyllä se on vaan hyvää tuokin pataa. Niitähän nyt on lukemattomia vaihtoehtoja, minkälaisia lihapatoja voi tehdä uunissa, mutta se on ihan sua itse päätteä, mitä sinne määttää. Hyvää sitä yleensä tullut. Mutta tämmönen tähän päivään. Moskovan pata ja riisi. Ei kun hyvää päivän jatkoa. Kahdellaan taas
Ei kun morjesta.